Tässä kuvassa on keltainen turvaväri DR12 numero 2210 nokassa. Hurun keltanokkaisuus ei kuitenkaan laajentunut muihin sarjan vetureihin. HR12, sittemmin DR12, on valtion rautateiden käytössä ollut raskas dieselveturi. Niitä tilattiin Valmetin ja Lokomon tehtailta 1950-luvulla 32 kappaletta ja vuonna 1960 vielä 10 kappaletta lisää. Viimeiset valmistettiin vuonna 1963. Sarjan viimeiset veturit poistuivat käytöstä loppuvuonna 1990. Huru toi veturimiehille ennen kokematonta ajomukavuutta ja näkyvyyttä. Veturin huonoina puolina pidettiin raskasta akselipainoa ja hidasta kiihtyvyyttä sekä vain 120 kilometrin tunnissa huippunopeutta. Veturisarja oli säännöllisessä liikenteessä vuoteen 1990 saakka. DR12 käytettiin useaa lempinimeä, muun muassa Huru, Vinttihuru ja Hämeenhuru. Ratti itse asiassa tämä on vain tehonsäätöä varten, että siinä säädetään generaattorin magnetointia ja dieselin kierroslukua, molempia. Niin tästä saa dieselin käyntiin. Ja Siis nämä. nämä on tärkeimmät mittarit on tässä just mitä tarkkaan. Nämä on ajomoottorien virtamittarit. Eli siinä on niinku, täällä on 6 kappaletta näitä ajomoottoreita ja siinä on aina 2 sarjassa, että jokaisen 2 yhteisvirta sitten. Se on nopeusmittari ja siinä on rekisteröintinauha, juvarunauha siinä samassa. 2 veturia voitiin kytkeä ohjattavaksi samasta ajopöydästä. Vetureissa oli käyntisillat veturista toiseen, jotta miehistö pystyi siirtymään veturista toiseen. 90 tämä on ajettu Hyvinkäältä Toijalaan. Ja sitten se on seissyt Toijalan veturimuseossa sen 30 tai vuodesta 90. Mutta sen takia tämä on hyvä, kun tämä on ollut sisätiloissa koko ajan. Niin Onko tämä nyt ajokunnossa vai? ei ole. Tarkoitus, haavehan nyt olisi, että saataisiin tämä kans. Sitten olisi 2 hurua ajokunnossa. Veturissa oli keskellä yksi suuri 182 litran V16 dieselmoottori, joka käytti siihen kytkettyjä pää- ja apugeneraattoria. Saksalaisen Mannin suunnittelema hirmumoottori oli saksalaisissa sukellusveneissä toisessa maailmansodassa käytettyjen dieseleiden suora jälkeläinen. Vaikka päämoottori tuotti peräti 1900 hevosvoimaa, sitä pidettiin veturin 122 tonnin massaan nähden alitehoisena. DR12 vetovoima oli kuitenkin varsin suuri ja sitä pidettiinkin jykevärakenteisena ja vahvana veturina. Polttoainesäiliön tilavuus on 4200 litraa. Veturin pituus on 18,56 metriä ja paino 121,8 tonnia. Päämoottorin teho on 1400 kilowattia eli 1900 hevosvoimaa. Iskutilavuus 182 litraa. Huippunopeus 120 kilometriä tunnissa.
Siirrymme nyt veturin toisen pään ohjaamoon. Veturien numeroinnit olivat 2200–2241. Huruja on säästetty 2 kappaletta. Numerot 2216 ja 2241. Numero 2216 on valmistettu 1960 ja 2241 vuonna 1963. 2241 on DR-sarjan viimeisin veturi. Mikäs tuo oven tarkoitus? Mikä? Se on näin, että jos on 2 veturia kaksinäössä, niin pääsee toiseen koneeseen. Joo. Siinä on niinku käännetään niinku vaunuissakin. Silta. Niin, silta siitä ja pääset toiseen. Joo. Ja sit siinä on tommonen pesuhuone tuossa oikealla puolella. Siellä on käsienpesualtaat. Joo. Ja sieltä pääsee tänne ajopöydän luukkuun sieltä tänne päin. Korjaan sieltä ajokytkintä esimerkiksi pääsee käsiksi niihin. Vetureissa oli myös eräänlainen niin sanottu taukotila. Numero 2241 on esillä Suomen rautatiemuseossa Hyvinkäällä. Toisen numero 2216 omistaa Haapamäen museoveturiyhdistys, joka on säilyttänyt hurunsa aktiiviliikenteessä.